Ei mitään paniikkia. Ei mitään paniikkia, mutta nyt on mikit päällä ja nihilistin seikkailuita toimittajana Stella Helne. Tänään puhutaan rahasta ja menestyksestä. Ne näyttää olevan siis tosi vakiintuneita teemoja mun ohjelmassa ja kaikenlaisia vieraita tässä vuoden varrella on käynyt, mutta pienenä lisähuomautuksena mä haluan tähän alkuun mainita, että mä valitsen itse kaikki vieraat mun ohjelmaan ja mä oon sitoutumaton ja mulla ei ole mitään agendaa ketään kohti. Ja sillä mulla on tänään vieraana sellainen henkilö, ketä mä olen aina halunnut tavata. Hän on herra Hesburger, hän on Hesen omistaja ja liikemies Heikki Salmela. Ihanaa ja tervetuloa ja lämpimästi tervetuloa Heikki. Kiitoksia. Tähän mä sen verran sanoisin niin, että tämä liikemies-sana tuntuu niin kuin, ei tunnu oikein minulta, vaan se on enemmän, liikemies on tämmöinen, kuka tekee rahalla rahaa. Me ollaan enemmän perheyrittäjiä ja totuttu tekemään työllä oma panoksemme. Okei, no mutta tässä kohtaa, kun sä tulit tänne mun studioon, niin mä haluan sen mainita, että mulla ei mitään käsitystä, Heikki Salmela, sinusta. Mä oon Turussa ollut jonkun aikaa asunut ja se, että mä en ole googlettanut sua. Ja mä en ole lukenut mitään lehtijuttuja susta oikeastaan ja jotain kuulopuheita on ollut joskus, mutta se, että mä en ole niitä halunnut kuunnella, koska se, että mä haluan tehdä itse omat johtopäätökset sinusta. Se on mielenkiintoista nähdä, johon päätöksen sä tulet. Mutta saadaanko sinutella? Totta kai. Kiitos. Ja mitä sun käyntikortissa lukee? Itse asiassa mulla ei ole käyntikorttia, mutta siinä varmasti lukisi hallituksen puheenjohtaja. Ja mä olen joskus sanonut, että mä olen noin 300 yhtiön hallituksen puheenjohtaja. Ehkä sanotaan niin, että 250 voi olla lähempänä. Mutta meillä tulee ja menee yhtiöitä ja mä olen kaikkien niiden hallituksen puheenjohtaja. Siis 250 yhtiöä? Joo, meillä on valtava määrä yhtiöitä, koska meillä on tietenkin näitä ravintolayhtiöitä on paljon ja sitten on tietenkin muitakin liiketoimintayhtiöitä. Ja se on tietenkin perheyrityksessä pikkasen eri asia kuin jossain pörssiyhtiössä. Se tuntuu niin kuin mahdottomalta, mutta ei se ole sitä. No tuntuu siis todellakin. Joo, meillä on muotoutunut tämä vuosien saatossa tässä ja koska yksi toinen vaihtoehto, että nämä ravintolayhtiöt olisivat tämmöisiä kustannuspaikkoja, mutta siinä on just se oikeastaan se sama ongelma, mitä meillä on nykyään yhteiskunnan palveluissa. Nyt Juha Sipilä on niin kuin oivaltanut tämän asian, kun hän yhtiöittää näitä toimipisteitä, niin silloin tulee osakeyhtiölaki mukaan ja sen mukaan tehdä kirjanpidot, on tuloslaskelmat ja taseet. Niin tämä on se juttu, minkä takia meilläkin on nämä erilliset yhtiöt. Okei, ja tänään me puhutaan niin kuin sinusta ja sun urasta. Ja se, että olisitko silloin pikkupoikana uskonut, että sä niin kuin olet 250 tai 300 yrityksen puheenjohtaja? No en mä oikeastaan olisi uskonut. Ja kyllähän niin kuin, jos nyt mä ihan lyhyesti kerron, että miten köyhän demariperheen pojasta tuli yrittäjä, niin mä luulen, että se on lähtenyt niinkin hauskasta tapahtumasta kuin partiosta. Mun äiti, siihen aikaan kun mä olen ollut pikkupoika, ei ollut mitään tämän tyyppisiä palveluita ja tämmöisiä toimintoja, mitä nyt ei ollut oikeastaan muuta. Ja äiti jo vei mun partioon ja se oli se lähtökohta. Se oli Mikaeli Siniset Turussa, missä oli semmoinen herra kuin Setu Henriksson oli meidän partiojohtaja. Ja hän loi meihin semmoista tekemisen meininkiä, mikä esimerkiksi partiokin tarvii rahaa, niin me myytiin partion merkkejä ja lehtiä. Ja se sai oikeastaan mun se ensimmäisen tuntuman niin kuin asiakkaaseen. Silloin pikkupoika siihen aikaan, se oli ihan eri asia mitä tänä päivänä. Kun se koputti kerrostalon oveen, kun se meni sisälle ja kysyi, ostako täti merkin. Se oli valtava juttu, että sä uskalsit tehdä sen. Ja mä olen ajatellut, että tämä on mahdollistanut mulle sen, että mä olen uskaltanut nyt myöhemminkin tehdä tätä hommaa, että mä olen uskaltanut lähteä myymään. Ja sitten vielä nyt sitten, kun mä onnistuin siellä partiossa, mä olin meidän joukkueen niin kuin paras myymään merkkejä ja näitä, niin mä sain palkinnoksi tämmöisen hevosenpääpuukon, niin se motivoi mua. Ja sitä kautta musta tuli tämmöinen vähän niin kuin poikaporukan tämmöinen
operaattori. Me kerättiin jätepaperia. Musta tuli oikeastaan yrittäjähenkinen jo hyvin pienenä. Eli ihan partiosta? Partio mun mielestä oli se, silloin ehkä nyt sit se oli mulle niin kuin siunaukseksi, että mä tein sen. Ja se antoi niin kuin semmoisen sysäyksen sille, että tämä on ehkä mahdollista. Heikki, onko sä turkulainen syntyjä? Oot ja vanhemmat on Turusta? Äiti on Uudesta Kaupungista ja isä on Nousiaisista, mutta kuitenkin asuttiin. Varsinaissuomalaisia koko perhe? Kyllä, ihan Puutarhakadulla asunut, Puutarhakatu 17 asunut pikkupoikana matalassa puutalossa, missä oli jääkaappi muun muassa, oli niin, että se oli pihalla oleva kaivo. Niin, eli mä olisin seuraavaksi just kysynyt sulta, että no miten tämä paljon sieltä, tai että oliko varakas perhe sinulla siellä takana, mutta... Ja kyllä oli niin, että mä voin tässä niinku kertoa, että pääsettiin jyvälle vähän, niin oli yksi päivä semmoinen, kun äiti sanoi mulle, että menepä Heikki ostaa Kulmalan maitokaupasta maitoa. Hän antoi mulle tämmöisen sinisen emalikannun ja antoi kannun mulle ja sitten hän meni lompsalle ja avoi lompsan, ei ollut rahaa. Ja sitten äiti sanoi, että mitäs nyt tehdään. No mä sanoisin sitten, että meillä on isän viinapulloja on puuvaja täynnä, että viedään ne kauppaan. Mä pistin ne kottikärryihin ja lähdin viemään Humalistokadun kulmaan. Siitä on tuommoinen 500 metrin matkaa. Mä menen Alkoon, niin ne sanoo niin, että he voi ostaa, kun mä olen alaikäinen. Alaikäinen ei voi mennä myymään tyhjiä viinapulloja. Mä hajin äitin, mentiin yhdessä äitin kanssa viinakauppaan, myytiin pullot, saatiin rahat, sitten mä menin maitokauppaan. Eli se kuvaa sitä, että ei ollut kovin paljon ollut sijoitettavaa pääomaa. Mitäs oliko sulla muita sisaruksia? Kyllä, yksi veli. Joo, okei. Okay. 6 vuotta vanhempi veli. No mitäs sitten sun koulu? Kävitkö koulut täällä? Mä kävin mä olin Snellmanin koulussa Turussa. Tässäkin on niinku, mä voin vähän niinku, mä kerron ihan avoimesti, mistä on kysymys. Nyt halutaan kuulla avoimesti, Heikki Salmela. Siis mä väitän, että mä en ole ollut silloin alkuaikana mikään niinku terävempiä oppilaita. Mulla on esimerkiksi ollut semmoinen numerotodistuksessa, mitä kovin monella ei ollut, ja se on ollut 3. Voiko mennä alle 4? Mulla oli semmoinen johtajaopettaja Väänänen Snellmanin koulussa, mikä antoi näitä kyllä muillekin. Että mulla on yksi kaveri, mikä aika hyvässä asemassa tällä hetkellä, niin ihan sama numero oli. Et mä kävin tosissaan koulun Turussa ja nippa nappa pääsin sieltä sitten läpi. Mutta mulla oli se, että sitten kun mulla oli tämä aika tuli, että mun piti niinku miettiä, että mitä mä nyt isona teen. Ja mä ensiksi olin putkiliikkeen supparina. Isä järjesti mulle vesijohtoliikkeen raitalle Pääsit sieltä peruskoulusta läpi kuitenkin? Mä pääsin peruskoulusta läpi, nippa nappa. Tuliko ehdot? No sanotaan niin, että siinä oli erinäköisiä koukeroita, mutta niin kun loppuun kohden, kun mun siirrettiin Puolalan kouluun, niin mun numerot nousi huomattavasti. Eli mulla oli semmoinen opettaja, mikä ei tykännyt Salmelan nimisestä perheestä. Siihen aikaan tämä oli näin. Meillä oli muistaakseni luokalla 48 oppilasta, kauhea säpinä ja sähinä. Mutta joka tapauksessa perustiedot tuli. Mä luulen, että mä en ollut missään oikein hyvä. Mutta sitten kun mä pääsin aikanaan monien mutkien kautta, niin okei, lähdetään siitä, että miksi mä päädyin ravintolakouluun. Mä olin ensiksi putkiliikkeen suppari, se ei tuntunut miellyttävältä. Mä muistan, kun mentiin ensimmäisen tämmöisen vessan avauskeikalle, niin putkiliikkeen isäntä sanoi, kun mä olin hänen kanssa keikalla, että nyt Heikki käärit hiat ylös ja pistät käsit tonne. Mä pistin kyllä, mutta mä ajattelin, että ei tämä on mun hommani. Ja äitin kanssa sitten mietittiin, että mitä mä tekisin. Äiti sanoi, että hän on nähnyt, että on mieskokkeja paljon, että se on niinku kivan näköinen homma. Ja mä ajattelin itsestäni, että ehkä se olisikin kiva juttu. Ja isä oli, niin kuin mä sanoin, demari oli paljon politiikassa mukana ja työväyhdistyksellä oli ravintola, hotelli Turku. Mä pääsin suhteilla sinne töihin silloin 10. keittiöharjoittelijaksi. Ja kun mä sain keittiöharjoittelupaikan, niin mulle tuli mahdollisuus hakea ravintolakouluun. Muuten ei ravintolakouluun päässyt, jolle ollut työharjoittelupaikkaa. Ja sieltä sitten saatiin, mä pääsin ravintolakouluun, mulla oli erittäin onnellinen tilanne, kun hotelli Turku, missä se oli Turun ylivoimaisesti paras ruokaravintola ja ravintola yleensäkin. Siellä oli osaava
henkilökuntaa, mitkä, sanotaan nyt meidän kokit, niin ne oli aika paljon tämmöisiä alkoholipainotteisia. Ja meillä oli keittiöhoidot, oli se etu, että me jouduttiin tekemään ruokaa, kun kokit ei välttämättä pystynyt siihen. Ja me opittiin tekemään. Ja ne kuitenkin oli siinä tilanteessa, että he opasti meitä siihen työhön. Ja tarkoittaa sitä, että mä olen nytkin kannustamassa kaikkia nuoria opiskelemaan työn kautta. No sitten mä pääsin ravintolakoulun ensimmäiselle luokalle ja toiselle luokalle ja valmistuin kokiksi. Mä olin 17-vuotias, ei kun 18. Mä olin 17-vuotias ihan siinä vaihteella. Ja mun valittiin suoraan ravintolakoulusta Valhallan keittiömestariksi, missä mulla oli yli 50 alaisia. Ja siihen samaan paikkaan nyt sitten mun tuleva vaimo tuli samaan työpaikkaan. Ja se oli oikeastaan semmoinen, että nämä kaikki niin kuin nivoutui fiksusti yhteen. Mulla oli ammatti, mulla oli yrittämisen drive päällä, mikä oli aikanaan tullut sieltä partiosta. Mä olin tosi hyvä ammattilainen, mä olin saanut vastuuta. Mä olin Suomen nuorin keittiömestari siihen aikaan. Niin vaikka mä sitä silloin oikeastaan ymmärtänyt, mutta mulla oli hyvät lähtökohdat. Vaikka mulla ei ollut rahaa, mulla ei ollut mitään muuta kuin tahtoa. Mutta ketjun alkupäässä oli äiti, joka sanoi, että hän on nähnyt kokkeja, jotka niinku, että se on hyvä ammatti. Se ei ollut siihen aikaan, se oli vasta niinku tulossa, kun oli näitä korkeat kokkihattuja ja valkoisia pukuja ja se oli tämmöistä niinku hienoa silloin juttuja. Se oli niinku työläisperheen lapselle, niin se oli niinku tämmöinen lottovoitto, että mä pääsin sinne töihin. Ja pieni onnenkantamoinen, että kokit sattui olemaan vähän huonommassa hapessa, että pääsit sitten. Siis nimenomaan. Meillä oli alkoholisoituneet kokit ja me opittiin tekemään asioita oikein. Ja se on siis kaiken tärkein asia, että me päästiin tekemään aidossa ympäristössä ruokaa ja opittiin tekemään niiden kokkien. Kyllähän nyt sen verran tietenkin kertoo, että toi on sisäfilettä ja toi on sitä ja me opittiin tekemään hollandaise-kastikkeet. Mä voisin väittää, että me oltiin aika hyviä jo silloin, kun me mentiin kouluun. Mutta jäikö sinua koskaan harmittamaan semmoinen, että akateeminen ura jäi puuttumaan? Tai oliko sulla mitään katkeruutta, kun ajateltiin, että siihen maailman aikaan niin oli kaikenlaisia lyseoita? Ei, en mä ole koskaan ollut. Siis, mä olen enemmän ollut tämmöinen käytännön tekijä ja halunnut niin kuin jostain syystä, en mä edes ajatellut missään vaiheessa, että mä olisin mennyt eteenpäin. Ehkä se johtuu siitä, että mä en ollut niin kauhean teräväisiä koulussa. Mutta mä voisin senkin sanoa nyt niin, että meidän luokalla oli, mä muistan paljon semmoisia kavereita, jotka oli opettajia, tämmöisiä lellikkejä ja ne oli luokan parhaita ja niistä tuli sitten kaupungin insinöörejä. Ja mä väitän, että mulla on ollut ehkä vähän niin kuin tämmöinen luonnikkaampi tämä matka tässä elämässä. Niin, että insinööreillä voi olla ollut vähän tylsää ehkä verrattuna sun elämään. Niin, että kyllähän siis jokainen valitsee tietenkin oman polkunsa ja mulla on niin kuin lutvittunut kummallisen fiksusti tämä juttu. No mitä sä olit sitten keittiöpäällikkönä? Mä olin keittiömestari. Keittiömestari. Se oli tosissaan niin, että se oli kesäravintola. Meillä on se oli merkittävä paikka. Siinä oli aika kova juttu, kun presidentin linnasta ilmoitettiin, että Kekkonen ja Kasikin tulee syömään meille. Siinä oli 18-vuotiaan pojalle pikkasen ihmettelyä. Mutta me hoidettiin se homma ja turvamiehet oli siellä ja kaikki meni hyvin. Et mä olen saanut niinku hirmuisesti vastuuta ja mä en ole pelännyt sitä vastuun ottamista. Ja ne on kaikki oikeastaan kasvattanut tähän tulevaan yrittäjäpolkuun. Eli sanoit, että aikaisemmin, että sun vaimokin löytyi sieltä aika nuorella iällä. Joo. Ja samasta työpaikasta. Joo, me oltiin oikeastaan, se alkoi sitten kun me oltiin ravintolakoulussa samalla luokalla, mutta ei me oikeastaan toisemme silloin tunnettu. Mutta sitten me jouduttiin siellä Valhallassa jo semmoiseen juttuun, että sielläkin oli se tilanne, että siellä jouduttiin tekemään töitä yötä päivää. Melkein siivoamaan ravintolasalia ja tekemään ihan kaikkea. Niin mehän oltiin siellä lähes ympäripyöreitä päiviä. Ei puhuttu mistään ylityökorvauksesta eikä mistään muistakaan. Vaan tehtiin työmme ja hoidettiin. Meillä on ollut aina tärkeää se, että me hoidetaan työmme ja että kaikki menee hyvin. Ehkä siinä sitten työn lomeessa me huomattiin, että me taidetaan olla niin kuin aika paljon samanhenkisiä. Ja sitten
siitä sitten tämä on lähtenyt liikkeelle. Että kyllä mun on ollut, niin kuin täytyy sanoa niin, että koko tämän, että Hese on olemassa, niin sillä on äärettömän suuri merkitys, että mulla on ollut vaimona Kirsti Salmela. Että tämä ei olisi ollut mitenkään mahdollista, että Heikki olisi yksistään tätä saanut aikaiseksi. Ei mitenkään. Ja sä korostit jo aikaisemmin sitä, että teillä oli jotenkin niin samanlainen jotenkin se arvonmaailma ja teidän niin kuin ajatus kaikesta, varmaan lähes kaikesta puhutaan, että ne pariskunnat tutustuu parhaiten, kun ne lähtee niin kuin ulkomaan matkalle, mutta sun kohdalla kuulostaa siltä, että kyllä se niin kuin semmoinen, että miten se työmotivaatio ja se, että miten sitä duunia tehdään ja kaikki tämmöinen sitoutumiseen. Se on varmaan, siis sanotaan ulkomaan matkoilla, mä luulen, että ei tule se kaikki todelliset minät tule siellä esille, mutta sitten kun sä oikein väsyt ja joudut oikein pusertamaan, niin silloin tulee ne todelliset ajatukset esille ja se, niin kun, se on todella iso merkitys silloin, että kun sä pärjäät myös tämmöisenä paineen alla ja tulet toimeen ja onhan se ihan selvä asia tämä, että eihän sitä yksikään avioliitto meni ilman riitoja läpi, mutta kyllä meillä yllättävän fiksusti on mennyt. No miten teille lähti tämä yrittäjyys? Miten teistä tuli yrittäjä? No joo, sitten se kun me lähdettiin sieltä, se oli kesäravintola, vaimo lähti, ei silloin ollut vielä vaimo, hän lähti Lahteen, hän on Lahdesta kotoisin, mä lähdin Turkuun ja siinä oli Turun alueella oli tullut tämä Paimion motelli, 28 kilometriä Helsingin tietä Helsinkiin päin ja siellä oli kokkipulaa ja silloiset yrittäjät otti minun yhteyttä ja sanoi niin, että Heikki, että tuu heille töihin. Ja mä sitten soitin Kirstille, me oltiin silloin jo Kihloissa, mä soitin Kirstille, että meillä on töitä täällä nyt, että tuppa tänne. Ja mä menin hakemaan hänet sieltä ja sitten aloitettiin työtä. Ja siellä oli myös se, meillä on kummallinen juttu, että aina kun mulla mentiin onnekin töihin, niin se on ollut ympäri vuorokaudesta. Se oli siis ihan kammottavaa. Me kävi 1000 ihmistä syömässä päivässä. Ja se oli Turun tämmöinen niin kuin ravintola, mä en tiedä, ravintola huippentumaa. Ja siihen maailman aikaan, se on 70-luku ollut vai 60-luku? Se oli 70-luvun loppua. Joo. Tai ei, koska se oli ennen. Se on 65. Joo. Kun me ollaan 66 aloitettu oma yritys. Joo. Ja se oli siis aivan käsittämätöntä se ruoan meno siellä. Ja sitten sitä jatkui jonkun aikaa ja sitten me ajateltiin taas, että nyt me tuli kummallakin tämmöinen mieleen, että me tehdään niin mielettömästi tästä töitä, niin miksi me tehtäisiin tätä itsellemme? Koska me nähtiin, tämä Elosen perhe oli myös, he oli myös perheyritys ja me nähtiin, kuin he teki yhdessä töitä. Ja mekin ajattelin, että mekin voitaisiin tehdä itsellemme töitä. Ja sitten päätettiin, että seurataan vähän lehti-ilmoituksia. Tuli ilmoitus, että Naantalin linja-autoaseman kahvila on vuokrattavana. Ja me tehtiin tarjous siitä. Ja siinä oli ensimmäinen suuri oikeastaan varmaan virhe, mitä tehtiin. Me tarjottiin liian paljon sit vuokraa. Se oli 1700 markkaa kuukaudessa silloin, mikä varmaan oli puolet liikaa. No, me saatiin se paikka erinäköisten kommellusten kautta, saatiin rahoitukset järjestettyä ja saatiin se juttu pyörimään siellä ja sitten kuitenkin mun tuli semmoinen hetki, että mun piti lähteä armeijaan. Ja sitten me jo oltiin sitä ennen mietitty, että kyllä me tässä kun me luovutaan, niin me lähdetään kanssa tekemään motellia. Me haettiin motellin paikkaa, ajeltiin auton kanssa ympäri ja haettiin motellin paikkaa, mutta ei sitä oikein löytynyt. Ja sitten mun oli oikeastaan pakko, mulle vähän ollut lykkäystä, niin mennä armeijaan ja menin armeijaan ja armeijasta tullessa, niin mulla oli semmoinen tilanne, että mua pyydettiin yhteen isoon turkulaiseen hotelliin keittiöpäälliköksi. Ja toinen vaihtoehto mulla oli lähteä myymään mikroaaltouuneja. Mutta oliko sana kiirinyt jo? Tiesikö niin kuin täällä Turussa tiedettiin jo, että kuka on Heikki Salmela, että se on niin kuin ahkera? Ja... Ei tiedetty. Ei tiedetty, okei. Ei tiedetty, kyllä se... me tullaan siihen vielä, joo, sitten okay. Mä kertoa enemmän siitä. Mutta joka tapauksessa niin mulla oli mahdollisuus sitten tulla keittiöpäälliköksi tai sitten lähteä mikroaaltouunin myymään. Ja mä onneksi valitsin sen mikroaaltouunikaupan, koska silloin mä
näin tämän, mä sain asiakaskontakteja, mutta se mikroaaltouuni oli mulle semmoinen, mä olin käyttänyt mikroaaltouunia, mun mielestä se oli ruoan vihollinen numero 1. Ja siis mun oli erittäin epämiellyttävää myydä semmoista tavaraa, mihin mä itse oikein uskon. Mutta oliko se uutuustuote silloin? Se oli uutuustuote. Ei. Ja tässä on se oli kyllä siis semmoinen juttu, että mä muistan, että mä sain saman palkan, kun mä menin Fiskasille töihin, kun mä myin 3 kappaletta niitä uuneja kuukaudessa, niin mä sain saman palkan, kun mä olisin saanut keittiönmestarina. Ja mutta mulla tuli se hyvä puoli, että mä voisin kiertää ympäri Suomea, ja mä näin ravintoloita, grillikioskeja, nakkikioskeja, ja silloin rupesi vähitellen sit muotoutumaan, että nyt nämä omat systeemit pystyyn, ja sitten me ruvettiin siinä saman tien, kun mä myin mikroaaltouuneja, niin kaverin kanssa tuomaan ravintolaan koneita ja laitteita, myymään niitä. Tultiin enemmän tutuksi tämän grillikioskijuttujen kanssa. Ja siitä sitten vähitellen lähdettiin tekemään omia grillikioskeja. Eli onko teillä ollut grillikioski sitten täällä, tai on ollut Turussa grillikioski ensimmäisenä vai? Niin, tähän nyt meni nyt silloin 66. Meillä oli se Naantalin linja-autoaseman kahvila, missä oli grillikioski. Ja sitten seuraava, kun me myytiin se, kun me tulin takaisin, niin me perustettiin, silloin jo kun mä olin Fiskasilla mikroaaltouunikauppiaana, niin tehtiin Puutorille grillikioski sitten tuohon Läntisen rantakadulle, tai Itäisen rantakadulle. Ja siitä se vähitellen sitten lähti. Saloon tuli, Somerolle, Poriin. Ja saman tien tehtiin tehdas, mikä teki näitä rasvakeittiöitä ja parilalaattoja. Mikä tehdas on tänä päivänä vielä? Tämä kuulostaa niin helpolta, hei Heikki. Ja siis ajattelen, rahattomana me on lähtenyt liikkeelle. Ja se ravintolalaitetehdas, se bistrotuote on tänä päivänä vielä. Ja valmistaa Hesellekin nyt laitteita ja tuotteita. Mutta Puutorille tulee nakkikiskaa ja sitten tulee, mikä se toinen paikka oli? Tuohon Itäiselle rantakadulle. Mutta miten sinne tuli näitä Saloa ja Someroa ja Joo. Miten tämä oli mahdollista? Sanois muuta. ne vaan tuli, mutta siis nythän tämä koko juttu on perustunut siihen, että mulla on ollut usko tekemiseen. Ja mulla oli aluksi, mä sanoin, että mulla oli yhtiökumppani, mikä edelleenkin mun yksi paras kaveri, Lasse Suhonen, aivan huipputyyppi. Meillä oli kiva tehdä yhdessä töitä, mutta jossain vaiheessa meillä tuli sitten semmoinen tilanne, että Lasse ehdotti mulle, että hän asui Helsingissä, mä asun Turussa, että jaetaan näitä bisneksiä, ja hän otti enemmän sen ravintola-alan koneiden myyntiä, mulle jäi tämä valmistus, ja sitten näiden grillikioskien pyörittäminen. Ja siis mun sanoa niin, että mulla ei ole ollut oikeastaan mikään mahdotonta. Siis jos mä olin jotain niin kuin ajatellut, niin mä oon vaan tehnyt sitten sen. No mikäs tämmöinen vetovoimalaki on ihmisellä? Miten tämä niin kuin toimii? Ja siis tämä ehkä tänä päivänä kuulostaa aika erikoiselle, koska nythän mä olen aina pyrkinyt olemaan mahdollisimman tehokas kaikessa tekemisessä. Tässäkin oli se juttu, että miksi me oikeastaan lähdettiin tähän. Mun mielestä tämä grillikioski, nakkikioski juttu oli niin kuin se, mikä oli tehokas. Nyt mä olin tehnyt ravintolassa Chateaubriandia ja siinä käytettiin kalliit raaka-aineet, siinä oli paljon hävikkiä, kaikkia tämmöistä. Mutta jos me lähdettiin nakkeja myymään, niin me ostettiin 10 nakkia ja myytiin 10 nakkia. Ja se oli niin kuin selvää, helppoa bisnestä. Ja siitä vähitellen sitten kehittyi, sitten maailma muuttui, sitten tuli nakkikioskien jälkeen tuli grillikioskit, sitten tuli tämmöiset drive-in grillikioskit, katukeittiöt, hampurilaisravintolat, drive-in hampurilaisravintolat. Mutta mistä tällainen talousäly? Mistä sä ymmärsit jo pikkupoikana, että nyt tulee hävikkiä? Hienoista annoksista joudutaan heittämään osa pois. Se on oikeastaan ihan helppo juttu silloin, kun sä joudut maksamaan laskuja, jollei sun rahat riitä laskujen maksamiseen. Kyllä nämä on semmoisia asioita, että mulla on monta kertaa sanottu, että mä olen niin kuin huippubisnesmies. Mutta ei siinä tarvitse ihan talonpoikaisen järkeä. Ei se tapahdu niin, että ensinnäkin yrittäjäksi ei voi opiskella. Yrittäjäksi pitää kasvaa. Ja se kasvu on pakko tehdä, niin kuin se pitää mennä niin kuin eteenpäin
ensinnäkin sun ei tarvitse osata kirjanpitoa, jos sä olet yrittäjä. Sun ei tarvitse osata lakeja, koska sä voit ostaa kirjanpitopalvelut, sä voit ostaa juristin palvelut. Niin siinä vaiheessa, kun sulla on rahaa. Niin, mutta näin se on. Mutta sun pitää vaan niin kuin osata se juttu, mitä sä itse teet, niin hyvin. Sun pitää olla paras siinä. Tai lähes paras. Muuten sä et pärjää. Markkinatalous on niin raaka. No raakaa on, mutta että jos säkään et ole saanut yrittäjyyden mallia, et kotos, onko sun vaimo saanut? Sä olette niin kuin luonut kaiken ihan tyhjästä, askeleelta. Mä sanoin, että siellä on se partio. Ja se yleensä mulla, kun mä olen huomannut silloinkin, kun mä olin lapsena silloin, kun mä olin porukan pomo, me vietiin jätepaperi, kerättiin. Me vietiin sen sinne osuuskaupan varastoon, jätepaperivarastoon. Me saatiin muistaakseni 10 penniä kilolta. Niin me saatiin rahaa siitä, kun me tehtiin kauppaa. Niin, laitoiko sä jo kaverit töihin silloin? Me tehtiin nimenomaan niin, että meitä oli 4-5 kaveria, mä vuokrasin tai hommasin kärryt, ja sitten tehtiin yhdestä juttu, ja sitten mentiin, meillä oli yksi sellainen koja, maja, ja sitten siellä jaettiin tiliä. Oliko se silloin jo niiden poikien pomo? En mä pomo varmaan ollut, mä olin tää puuhamies. En mä ollut puuhamies. Niin. Mutta oot sä ollut sellainen pomo luonteeltas? No kyllä mä kuulemma olen. En mä sitä itse tunnista oikein. Joo, mutta tässä nyt niin kuin toi elekieli vaan, ja sitten poikien kesken jaettiin rahat. Joo, no siis totta kai kaverukset jako rahat silloin. No mutta siis kuinka monta Hesburgeria sulla on tällä hetkellä Suomessa? Meillä on tällä hetkellä, jos mä en sano tarkkaan lukua Suomessa, kun mulla on sellainen mielikuva, että kaiken kaikkiaan Hesburgereita on nyt 445 kappaletta maailmassa. Ja kaukimmainen paikka on Kamtsaskan niemimaalla siellä lähellä Japania. Ja me ollaan tosissaan nyt Suomessa, Baltiassa, Ukrainassa, Valko-Venäjällä, Bulgariassa. Eli meillä on se idea nyt, että me mennään niin kuin tästä Suomesta niin kuin etelään ja siitä itään. Ja meillä on uusia alueita tulossa. Meillä on tulossa nyt varmaan, meillä on se koulu ollut siellä Bangladesissa nyt 10 vuotta. Ja ne on halunneet sinne monen kertaan, että me lähdetään sinne ravintolatoimintaan. Ehkä me saadaan muun muassa sinne nyt käynnistettyä. Niin sä kerrot, että teillä on Bangladesissa, teillä on joku koulu, mitä te ylläpidätte. Meillä on ollut, me rakennettiin Bangladesiin 7-kerroksinen talo, missä on 3100 neliötä tilaa ja siellä on tällä hetkellä noin 400 lasta, ketkä käy 1.–5. luokkaa koulua. Onko tämä sun hyväntekeväisyyttä? No siis mä en tuossa sano, onko se sitten hyväntekeväisyyttä. Me jossain vaiheessa perheen keskuudessa vaan päätettiin niin, että meillä on sen verran hyvin asiat, että yritetään jollain konstilla tehdä jotakin jonkun toisen hyväksi. Ja se moni on kysynyt, miksi Bangladesiin. Ja tähän lähti sillä tavalla, että meillä oli siitä paljon aikaa, niin oli tämmöisiä 2 Bangladesin kansalaista, ketkä asuivat Suomessa, niin yrittivät saada meidän lisenssiä Bangladesiin. Ja me käytiin sitten sen tiimoilta, meidän Kari, eli meidän vanhin poika, ketä nyt Hesen toimitusjohtaja, niin kävi Bangladesissa ja hän sitten sanoi, kun hän tuli sieltä, että isä, jos Jumala on olemassa, niin siellä se ei ole. Se on niin karmea paikka. Ja sitten nämä asiat me muistui silloin mieleen, kun me mietittiin tätä paikkaa ja sitten lähdettiin hakemaan kumppania, että millä tavalla me voitaisiin Bangladesia auttaa. Me ajattelin, että me annetaan muutama tonni vuodessa sinne, mutta kun tämän meikäläisen ajattelumallin muuttuu, niin se kasvaa aina kuin pullataikina. Ja nyt meillä on se koulu siellä, missä on lapsia nyt sitten se 400. Ja siis teillä oli 445 heseä niin kuin maailmalla tällä hetkellä, ja olisi tarkoitus ehkä vielä laajentua sinne Bangladesin? No kyllä mä sanon, että meillä on nyt kova tahti, ja mullahan tällä hetkellä, niin kuin mä olen hallituksen puheenjohtaja, niin meidän Kari on Hesen toimitusjohtaja, ja hän on burgermies, ja hän tekee uusia ravintoloita, ja mulla on omia töitä tämän toimitusjohtajan, siis hallituksen puheenjohtajan lisäksi niin kuin tämmöisiä uusia teknologioita, mitkä on erittäin mielenkiintoisia. No niihin voidaan palata tuossa nihilistin seikkailujen kakkososassa, mutta kuinka paljon, onko sulla mitään käsitystä, että kuinka paljon Hese tai te työllistätte Suomessa henkilöitä, palkkaatte esimerkiksi vuodessa? Tai... Jos taas puhutaan niin kuin kokonaismääristä, niin meillä on noin 6000 ihmistä saa meiltä palkkaa. Ja siellä on tosi paljon osa-aikaisia ihmisiä, mutta suurin piirtein sitä luokkaa se on.
Eli te olette aika iso työllistäjä Suomessa. Kyllä me ollaan. Ja siitä nyt täytyy sanoa niin, että koska henkilökuntahan meillä on yksi merkittävässä osassa, ja mun täytyy sanoa meidän nuoremmalla polvelle, että he on niin kuin satsanneet siihen hirmuisesti. Me on tähän koulutukseen ja tähän, että oikeastaan nyt kun mäkin käyn paljon meidän ravintoloissa syömässä jopa, tai kuin niin jopa, kun mä olen nyt lähes joka päivä käyn Hesellä syömässä, niin on todella kiva mennä, kun meillä on nuoria, palveluintoisia, todella semmoisia ihmisiä, kun antaa itsensä niin kuin meidän asiakaspalveluun. Tämän saman minäkin olen huomannut, olen teidän vakioasiakas. Ja joka kerta, kun istun teidän ravintolassa tai jossain Hesessä, jossain päin Suomea tai Venäjällä, milloin missäkin, niin mä mietin, että hittolainen, että jotainhan se herra Hesburgeri on tehnyt oikein, että tämmöinen paikka, mikä vetää porukkaa, mä en ole ikinä istu Hesessä yksi. Ja sen lisäksi mä tiedän, että sä asut hotellissa ja sulla on koko hotellin yläkerta käytössä, niin mä sanoin, että jotainhan sä oot onnistunut jossakin. Tämä on sanotaan niin, että tämä on kyllä, nyt minäkin oikeastaan olen vasta ymmärtänyt, että me ollaan jonkunnäköinen menestystarina, mutta tässä ei ole mitään kummallista. Tämä on kaikille mahdollista. Niin kuin mä sanoin äsken sulle vinkiksi, että tässä on 3 tärkeää asiaa. Työ, työ ja työ. Kun sä antaudut ja olet valmis tekemään, niin kaikki on mahdollista. Ja se ei nyt tänä päivänä valitettavasti täällä Suomen maassa ole ihan niin kuin kaikille kirkkaana mielessä. Niin mä just niin kuin sitä olinkin kysymässä, että mitä sä niin kuin ajattelet, että sulla on niin pitkä yrittäjätausta, niin mitä sä ajattelet tämän päivän yrittäjyydestä ja onko helppoa lähteä yrittäjäksi? Et nyt Suomessa on paljon työttömyyttä, puhutaan, että on niin kuin joku lama menossa ja voiko kaikista tulla yrittäjiä? Ei varmaan, ei kaikista tarvitse tullakaan yrittäjä, mutta kaikki voi ryhtyä yrittäjäksi. Mutta tämä on, niin on mielettömän iso juttu sinänsä, että pitää ymmärtää se, ketkä lähtee yrittäjäksi, niin siis tämä on taistelua. Siis markkinatalous on taistelua, se ei ole mitään sosiaaliturvaa. Ja siellä tulee ongelmia, sun pitää olla valmis kärsimään ongelmista ja et saa antaa periksi. Siis se on kaikesta pahempaa. Sä aloitat jonkun, se on ehkä ensimmäinen viikko ihan kiva, mutta sitten kun on rahat loppu, kassa tyhjä, kaikki pielessä, niin silloin annetaan yleensä periksi. Ja se on pahinta, mitä voi tehdä. Mutta Suomessa tiedetään, että jos sä oot yrittäjä ja sä oot kerran mokannut, niin sitten se on todella vaikea lähteä uudestaan yrittämään. Jollei sulla ole hyviä suhteita tai rahaa tai niin kuin näin, että Suomessa se yrittäminen, niin ehkä se kulttuuri on hieman kuitenkin hankala. Mä sanoisin niin, että ihmisen pitää tehdä sitä, mihin se resurssit antaa myöden. Ei pidä lähteä perustamaan paperitehdasta, jollei sulla ole resursseja, mutta sä voit lähteä keräämään vaikka puolukoita metsästä, vaikka käpyjä metsästä. Teet jotain semmoista, mikä on, mihin sun taidot ja kyvyt riittää. Ja lähdet siitä vähitellen etenemään. Mutta siis se on kaikki, jos sä panostat ja teet töitä täydellä ja antaudut siihen niin kuin 100%. Niin kuin mä sanon niin, että se meidän ensimmäinen 20 vuotta, mitä me vaimon kanssa tehtiin, niin mä uskon niin, että se on ollut meidän tämä perusta, miksi meillä on mahdollista asua nyt hotellin yläkerroksessa. Se johtuu siitä, että me tehtiin 20 vuotta töitä niin, että meillä oli joulupäivä, jouluaatto, vapaapäiviä. Niistäkin oli vielä, että aattona mä menin lasten kanssa vielä rekiajelulle, ikään kuin meni vistämään maidot sisälle, ettei ne jäädy. Siis, ja tätä tapahtui 7 päivää viikossa. Yötä päivää meillä on. Tämä on semmoinen juttu, että mä nyt jälkeenpäin olen ihmetellyt, että miten me ollaan selvitty tästä. Mutta sä oot nauttinut joka hetkestä. Mä näen sen sun silmien palosta. Vaikka se nyt tuntuukin, että sä kerrot tässä kuulijoille, että teille ei ollut vapaata, mutta mä niin kuin näen sen palon sussa. Ei me haluttukaan vapaata. Niinpä, näin just. Ei me haluttukaan vapaata. Ei ole mitään. Me nautittiin siitä, että meillä oli kauppa kävi, asiakkaat oli tiskin takana, meillä oli kova meno ja drive. Mutta siis se väsyminen, mitä siinä oli, niin kyllä se oli kyllä hurjaa. Ei sitä, niin kuin sanoit, ja mä sanoin erityisesti vielä tämän niin kuin vaimolle kiitokseksi siitä, että ehkä mä olen ollut kuitenkin semmoinen delegoitsija, mikä on yrittäjälläkin hirveän tärkeää, että se osaa delegoida ja se osaa johtaa. Niin ehkä mun vaimo on ollut vielä niin kuin heikommassa asemassa, että hän on joutunut delegoinnin kohteeksi, että hän on ehkä tehnyt vielä kovemman panoksen. Mutta semmoiset ominaisuudet, mitä teillä on ollut, ja se, että sulla on ollut niinku oikeastaan niinku ihan täydellinen puoliso tähän teidän... Niinku... Joo, kato, kun me ollaan oltu palveluammatissa.
niin meillä on siis yli kaiken, mikään ei ole niin tärkeä asia kuin asiakkaan hyvinvointi. Siis jos meillä on asiakkaalla ollut, että ne on antanut meille huonoa palautetta, niin se on ollut meillä paljon tärkeämpi asia kuin se, että pankinjohtaja soittanut, että rahat on loppukassasta, mitä tehdään. Mutta jos meillä on se asiakas ollut, silloin on ollut huono olla. Ja ehkä tänä päivänäkin mulla tulee sähköposteja sellaisista tilanteista, että asiakkaalla on ollut jotain ongelmia, niin mä tosissaan hoidan ne asiat. Niin sä et katso kelloja ja sano, että nyt mulla on työaika loppu. Ei. Mä voin ihan sanoa silloin joskus, mä muistan, mä olin tullut puutorilta hommista yöllä siivoamasta toreja ja mä olin kello oli vähän yli 3 yöllä ja puhelin soisi. Ja yksi nainen sitten soitti, että hän oli just tuosta meidän puutorin grillissä nyt ostamassa lihapiirakan 2 nakilla. Ja tiedätte Salmalla, että meillä on ongelma nyt. Siellä on vaan 1 nakki. Niin mä sanoin sitten rouvalle, että jos rouvalla on semmoinen ongelma, niin se nakki tuodaan teille. No sitten se rupesi nauramaan siellä toisessa päässä, että antaa olla. Mutta näin siis asiakkaalla on tärkeää se, että se saa sitä, mitä he ostaneet. No mitä sä ajattelet, sä käytät suomalaisia palveluita ja sitten sulla on kuitenkin sä käyt muuallakin maailmassa ja näet siellä sitten niinku tällaista työkulttuuria. Mikä se suomalainen asiakaspalvelija on tänä päivänä? Mehän ei olla mitenkään tyypillisesti asiakaspalvelijoita ja se johtuu tästä meidän kulttuurista, mitä meillä on ollut. Jos me ollaan vaikka Amerikassa nyt ja mennään ravintolaan, niin siis se on vaan mennyt, sitä tilanne mennyt sen takia niin, että monet sanoivat, että amerikkalaiset on teennäisiä. Mutta se teennäisyys on omalla tavallaan kuitenkin kivaa, koska sä saat hyvää palvelua. Ja sitten jos se on teennäistä, niin mitä sillä on väliä? Ja se teennäisyys johtuu tietenkin, tai sanotaan niin, että sä olet miellyttävä jollekin ihmiselle. Se johtuu siitä, että se on ihmiselle elinkeino. Jollei ne ole Amerikassa palvelijoita, niillä ei ole sitä työpaikkaa. Ja tämä on se juttu, mitä se erottaa täällä Suomessa. Meillä on Suomessa nämä kovat työehtosopimukset ja nämä systeemit, mistä sun ei tarvitse olla hyvä asiakaspalvelua. Ja jollet sä on luonteeltaan hyvä asiakaspalvelija, niin sua on melkein mahdotonta saada hyväksi asiakaspalvelijaksi. Tosin meidän nuoret ihmiset, kun ne on tottuneet itse jo haluamaan hyvää asiakaspalvelua, ne on myös itse valmiit antamaan hyvää asiakaspalvelua. No teilläkin on ollut niin kuin sullakin kokemusta niin monenlaisista työntekijöistä ja kun olet iso työllistäjä, mitä te preppaatte näitä uusia sen työntekijöitä? Mä tiedän, että sä et nyt tänä päivänä enää sitä tee, mutta joku teillä sen tekee, teillä on joku konsepti olemassa. Joo, meillä oli aikanaan silloin, niin kuin mä sanoin, että vaimo on ollut tämä henkilöstön töihinottaja silloin alkuaikana ja hän oli kouluttaja, hän neuvottiin tarkkaan, että kuinka hampurilainen kääritään ja miten nämä kaikki tehdään. Mutta tällä hetkellä meillä on jokaisessa ravintolassa oma kouluttaja, missä on tietyt rutiinit, miten koulutetaan. Meillä on kassajärjestelmissä koulutusohjelmat, missä jokainen vastaa tiettyihin kysymyksiin. Ja me pyritään niin kuin ihan aidosti luomaan heistä pikaruoka-alan ammattilaisia. Ja nythän sanotaan niin, että kun meillä suurin osa nuorista, me koulutetaan noin 1500 ihmistä joka vuosi töihin meille, niin me halutaan, että heistä tulee tosissaan ammattilaisia, koska he on niin kuin elinehto meille, että se palvelu pelaa. Ja sen takia mä olen monta kertaa ihmetellyt, kun poliitikot puhuu, tai siis yleensä puhutaan, että miksei yritykset kouluta henkilökuntaansa. Ja sehän on ihan metsästä, koska jollei me koulutettaisiin ihmisiä, niin eihän siitä tulisi yhtään mitään. Jos me ajatellaan nuoret ihmiset, kun tulevat tänä päivänä työelämään, niille ei ole kovin tuttu tämä juttu. Mutta mulla on nyt ollut monta semmoista tapausta nyt, kun mäkin tulen käyty eri paikoissa ja jossa vähän isommissakin firmoissa, niin mulla tulee monta kertaa joku johdosihteeri tai mikä on juristina jossain isossa firmassa, niin tulee sanomaan, että päivää Heikki Salmela, että hän on aloittanut teillä työt. Kiitos siitä, että hän on saanut aloittaa teillä. No hieno kuulla. Nämä on siis hienoja juttuja. Tässä mä luulen, että nyt pidetään pieni tauko. Tässä on tullut niin paljon asiaa Heikki Salmelankaan ja
nyt kuullaan tähän väliin Heikin valitsema kappale ja jatketaan sen jälkeen. Ja Heikin valitsema kappale, olen kuullut on kaupungin tuolla. Kyllä. Mutta mikäli me saadaan tämä lähetys ulos Turusta jo tänään tai huomenna, niin Turussa tätä kappaletta ei kuulla, mutta Hesassa kuullaan. Ja biisin jälkeen puhe jatkuu. Puhutaan rahasta. Näin tehdään. No niin, tauko on pidetty ja nihilistin seikkailut ja taas Stella Helne ja mulla vieraana täällä herra Hesburger Heikki Salmela ja juttu jatkuu. No niin, jatketaan. Kiva puolituntinen ollut tässä takana. Tämä on ihan mahtavaa. Sä oot kyllä niin rohkea ihminen, että oikeasti hatun nosto. No se on kiva kuulla, jos mä olen yleensä semmoinen kaveri, että mä yleensä sanon sen, mitä mä ajattelen, että mä pyrin kovin paljon kaunistelemaan niitä juttuja. Mutta mun mielestä on tärkeää nyt, että me ruvetaan Suomessa puhumaan oikeasta asioista. Ja jotta meillä on niin fantastinen kotimaa, että me ollaan nyt menettämässä peli täällä, jolle me nyt tartuta oleellisiin asioihin. Eli sulla on sellaista yhteiskuntakritiikkiä ja varmasti nyt sulla on semmoinen palli, että sä pystyt katselemaan. Joo, mä just sitä mietin, että jotenkin tällä hetkellä on se tilanne, että mua saatetaan kuunnella, mutta mulla on toisaalta, mä olen ottanut aika kärjekkäästi kantaa, niin monet poliitikot ei tykkää siitä. Mutta mä puhun niin kuin elämän realiteeteista ja niistä asioista, mitkä mulle on niin kuin jo päivänselviä asioita, minkä kanssa mä elän joka päivä. Ja mä näen, että meillä on siis tässä yhteiskunnassa niin paljon mätää, että nyt on pakko tehdä jotakin. Tai sitten kun me eletään, jos me oltaisiin täällä Suomessa siltä tavalla, me voitaisiin panna rajat kiinni. Mutta kun me eletään vapaassa markkinataloudessa, niin meidän pitää ymmärtää tämä. Että se ei voi olla mahdollista, että me otetaan syömävelkaa joka päivä. Mitä on vapaa markkinatalous, Heikki Salmela? Meillä on vapaa markkinatalous kaikissa muissa asioissa, mutta ei työmarkkinoilla. Ja se on se kaikkein suurin ongelma. Meidän ihmisten, meidän pitäisi, ja mä uskon, että meidän jopa palkkataso paranisi, kun me lähdettäisiin siitä, että jokainen ihminen myisi itsensä työnantajalle. Se on vähän ruma sana, tämä myisi itsensä. Mutta jotta sä niin kun osaat arvostaa itteensä, niin sun pitäisi tosissaan myydä sun itsestä työpanos työnantajalle, mikä myy sen vastaavan työpanoksen loppuasiakkaalle. Että nykyinen, niin kuin mekin ollaan työnantaja, me ollaan tämmöinen välikäsi, mikä operoi näitä juttuja. Se loppuasiakas on se asiakas, mikä ostaa meiltä lopputuotteen. Tämä pitäisi niinku ymmärtää, että se varsinainen työnantaja on se asiakas, kenellä se lopputuote menee. Niin periaatteessa pitäisikö tällainen asennekasvatus lähteä jostain sitten niin kuin mukulasta? No en mä tiedä, tarviiko se ihan niin alhaalta lähteä. Mutta no nyt kun puhutaan sun tilanteesta, että sä oot ollut siellä partiossa ja sä oot jo oppinut jotakin asioita, jo silloin varhaislapsuudessa. Mulla on käynyt hyvä tuuri silloin ja silloin on ollut ihan toisen näköinen elämä. Silloin ei lapsille tuotu kaikki valmiina. Mä menin itse partioon sitten ensimmäisen kerran jälkeen. Mä hoidin omat asiani. Mutta pitäisikö kouluihin tuoda esimerkiksi taloustietoa tai niinku jotakin rahaan liittyvää? No totta, se on tietenkin ihan nyt selvä asia. Mutta niin kuin mä sanoin niin, että se on kaikkein paras, että meillä ei ole, että me kaikki asioita niin kuin pyritään, että joku virkamies tai joku tuo sulle. Et nyt mä sanoin, että meillä on niin kuin meillä lähes kaikki toiminnat perustuu siihen, että ensin kun me lähdetään jotain tekemään, niin ensin me ruvetaan hakemaan, että mitä tukea me saataisiin. Ja se on järkyttävä juttu. Nämä tuet vie ihmisiltä sen lopullisen motivaation. Esimerkiksi yritystukia, kaiken maailman juttuja, niin nämä on ihan käsittämätöntä, että mihin niitä tarvitaan. No mutta starttirahahan on aivan mielettömän pieni. Mutta sitä tarvita. Okei, no mutta jos ei mulla ole niin mitään ja mä nyt alan tästä yrittää, niin... No, jos mä sanoin, että rupea kerää käpyjä lainausmerkeissä. No niin, no tämä kyllä. Keräämään, siis ihan aloittaa ihan pienestä. Mitä sä pystyt tekemään? Ja siitä vähitellen sä opit saman tien. Siis jos sä otat oikein isoja riskejä aluksi, niin se on mahdoton juttu. Joo, eli niin kuin lähtee niillä resursseilla, mitä sulla on käytössä. Nimenomaan. Tässä kuulijat, kuunnelkaa. Heikki Salmela puhuu omasta kokemuksesta. Nämä on siis periaatteessa äärettömän yksinkertaisia juttuja. Me tehdään tästä asiasta liian vaikeaa. Ja meillä on siis tässä, meidän pitäisi ymmärtää se,
että poliitikot ei tee yhtään työpaikkaa, vaikka ne koko aika puhuu, että he tekevät 10 000 ja 100 000 työpaikkaa. Ei ne tee yhtään työpaikkaa. Nämä työpaikat luodaan sitä kautta, kun annetaan yrityksille mahdollisuus tehdä näitä juttuja. Ja nyt meillä on verotuksen kautta kaiken maailman juttujen kanssa me tehdään työn tekeminen niin mahdottomaksi, että kenenkään ei kannata enää tehdä töitä, vaan mielellään haetaan nyt sitten tukia ennen. Ja me jokainen tiedetään, kuin siinä tulee käymään. No nyt oli kuntavaalit tässä 1-2 sitten. Äänestitkö? Äänestin tietenkin. Niin se kuuluu kyllä vielä kansalaisvelvollisuuksiin kyllä. Heikki Salmelan perheessäkin. Kyllä mä pidän huolen niin, että meidän perheen, mä luulen ainakin, että kaikki kävi äänestämässä. Ja kyllähän se on niin kuin, turha tässä on höpistä ja selitellä, jollet sä niin kuin pyri vaikuttamaan myös äänestämällä. Mulla on tosissaan se, että mä pyrin nyt vaikuttamaan näillä puheillani niin Facebookin kautta kuin joka puolelta niin, että me ymmärrettäisiin se, että yrittäjyys on kuitenkin se kaiken suola, millä tämä maa lähtee nousuun. Me ollaan maailman koulutetuin kansa. Meillä on meidän vientituotteet on koivu, halko ja sellu. Mistä 60% meidän viennistä tulee nimenomaan raaka-aineesta. Jos me ollaan joskus luettu koulussa, että kehitysmaat vie raaka-aineita. Me ollaan kehitysmaa. Meillä ei ole mitään myytävää. Mutta tämän päivän Turun Sanomissa luki, että Suomessa on kosolti piilevää huippuosaamista. Että Suomalaisen työn liiton tekemässä selvityksessä niin nyt on tullut tämmöinen niin kuin tietoon, että kyllä paljon löytyy tällaista huippuosaamista, mutta se on piilevänä. Mitä ajattelet? Tämä on juuri näin, että se on piilevänä. Ja se siis meidän pitäisi, mä sanon niin, että meillä on mahdollisuus, me ollaan niin kuin koulutettu ihmisiä, mutta meidän pitää rohkaista ihmisiä lähteä tekemään näitä juttuja. Meillä oli tämmöinen onnenkantamoinen, tämä Nokia. Ja me kuviteltiin, että me ollaan sitä kautta maailman paras. Ja me luotiin tämmöinen yhteiskuntaan, tämmöinen verkosto, mikä vei meiltä, meillä tuli muutama 100 miljardia turhaa rahaa, mikä passivoisi meidät. Ja siis markkinatalous on niin kova, että siellä vaan pärjää parhaat. No nyt meillä on puutavaraa, meillä on sitä halkoa ja tämmöistä, niin siis ihmiset haluaa varmaan maailmaa ostaa sitä, mutta siitä ei tule mitään lisäarvoa. No mutta että yrittäjyys Suomessa, niin millä me saataisiin nyt tämä Suomi nousuun? Mitä sä niin kuin ajattelet? Mikä se sitten olisi se salaisuus siihen? Kyllä mä sanoisin siitä, että enemmän yksilöt tekemään asioita, olemaan siis sillä tavalla, nyt niin kuin mä sanoin, että kaikki ei voi olla yrittäjiä. Mä toivoisin tietenkin melkein kaikki olisi yrittäjiä, mutta ei se on mahdotonta. Mutta kun sä menet töihin, niin menet sinne työpaikalle sillä asenteella, että sä menet tosissaan, sulla on sellainen olo, että sä menet töihin, etkä viihtymään. Työpaikalla saa olla kivaa, mutta se täytyy olla kuitenkin, sun pitää niin kuin ymmärtää, että sun pitää vähintään tienata oma palkkas sinä päivänä sosiaalikuluineen, jotta tämä homma voi jatkua. Siis yritys ei voi olla mikä sosiaalitoimisto. Se on ihan mahdoton juttu. Niin, eli tässäkin pointti. Yritys ei voi olla sosiaalitoimisto, että sinne tulee niin kuin ihmiset viihtymään päivästä toiseen. Me sanotaan monta kertaa, että miksei yritykset ota enemmän vastuuta ihmiset. Ei se ole yritysten tehtävä. Yritysten tehtävä on palvella asiakkaitaan, olla markkinaehtoinen, myydä, jos sä yrität myydä maailmalle tavaraa. Meillä on nyt uusia nyt sitten, tämä Hese on meidän tämmöinen peruskysymys, mutta meillä on uusia juttuja, meillä on jäteveden käsittelyä, meillä on huipputietokoneohjelmia, meillä on kalloimplantteja touhutaan. Kalloimplantti? Joo, ja sitten nyt me ollaan kasviproteiinien kanssa tekemisissä. Ja mä oon ollut siis mielettömän paljon ulkomaan kaupan kanssa tekemisissä. Ja mä niin kuin sanoin, että mä ihmettelen, kun nämä poliitikot sanoo, että miksei me kehitetään ja mennä myymään. Hei, tässä on just se juttu. Meidän tuotteet on yleensä liian kalliita. Hei, siis se on vaan niin, että markkinatalous tarkoittaa sitä, että meidän pitää olla tehokkaita ja myydä oikeahintaista, oikealaatuista tavaraa. Muuten tämä on täysin mahdoton juttu. No mutta mitä, Turkuhan nyt on nosteessa, täällä on paljon tulossa vaikka mitä, ja täällä on Rolls-Roycea ja Bayerit ja Meyerit ja Sandvikit, ja sä tiedät, että on tämän tyypin. Mä toivon yli kaiken, että esimerkiksi me saadaan niin kuin osaavia työntekijöitä. Meillä ei ole huippukoodareita, meillä puuttuu ihan mielettömän paljon niitä.
Meillä on telakallakin, mä luulen, että aika paljon on meillä on kuitenkin ulkolaista työvoimaa. Meillä on onneksi näitä alihankkijayrityksiä, kenellä on osaaminen. Mutta siinä me nähtiin hyvä esimerkki. Meillä oli tämä laivanrakennusosaaminen täällä. Mutta silti me ei saatu niitä tuotteita kaupaksi, kun meillä ei ollut luottamusta täällä telakalla, että me pystytään toimittamaan se laiva. Me tarvittiin saksalainen perheyhtiö, mikä antoi sen luottamuksen ja mahdollisti sen jutun. Että se pelkkä osaaminen ei riitä, vaan se pitää olla kokonaisuus. Ja meillä on siis kaikessa tekemisessä on se, että sul pitää olla, kun lähdetään tuotetta tekemään, sul pitää olla hyvä tuoteidea, sul pitää olla hyvä porukka, kun sen tekee ja valmistaa ja sitten vielä myy sen. Ja se myynti on kaikkein vaikein asia. No sulla on kyllä kaikenlaisista asioista niin kuin näkemys ja nähtävästi tietoakin jonkun verran. Mä täytyy sanoa, että mä olen ollut tekniikasta aina hirveän kiinnostunut. Ja sanotaan, että Hesburger on aikanaan, mä olen ihan 100% varma Suomen ympäristöystävällisin ravintolaketju. Meillä on ollut lämmön talteenotot, lämpöpumput. Silloin kun meillä asennettiin ensimmäinen lämpöpumppu Puutorin grillille, niin ne kysyivät, että mihin sä sitä lämpöpaat? Ja siis eihän mä sitä sitten sen enempää selittänyt, mutta siitä on varmaan... Se oli vieras käsite siihen maailmaan. Siitä on varmaan 35 vuotta aikaa. Ja me tehdään ranskaperunan rasvoista biodieseliä. Meillä on kaikki pakkaukset on kierrätettäviä ja biohajoavia. Ja siis me ollaan satsattu hirveän paljon tähän. Ei oikeastaan sen takia, että me oltaisiin välttämättä niin kauhean ympäristöystävällisiä, mutta se on ollut myös edullista meillä. Mitä, että Heikki Salmela, onko sulla ollut esikuvia tässä niin kuin matkan varrella? En mä osaa. Yritysmaailmasta tai... Tuskin sanotaan siihen aikaan, kun ehkä esikuvia olisin tarvinnut, niin ei niitä oikeastaan ollut. Se oli rämpimistä eteenpäin. Mä muistan siihen aikaankin, kun siis silloin ihan alkuaikoina, kun näiden myyntipaikkojen saaminen oli siis tosi tukalaa. Ja yleensä kun silloin mentiin kaupungin kiinteistöosastolle, niin mentiin kontaten melkein virkamiehen puheelle, että päästiin puhumaan. Se oli nöyryttävää, se oli järkyttävää, mutta kaikki nämä on kouluttanut mua. Ja nyt sä omistat kiinteistöjä Turusta parhaalla paikalla. No, tai sanotaan niin, että tämäkin on siis sinänsä niin kuin, täytyy tunnustaa, että meillä on kiinteistöjä, mutta tähän toinen vastapuoli on se, että meillä on mieletön määrä velkaa. Mutta meillä on resurssit hoitaa se velka. Ja meillä on koko aika kehittämässä. Nyt esimerkiksi tässä nyt puhutaan tästä Marinan kiinteistöstä, missä me asutaan, niin me pyritään pitämään se Turun ykköshotellina. Me ollaan nyt rakentamassa, toivottavasti saadaan kaava, niin on rakentamassa sinne lisäosa, mikä mahdollistaa taas sen hotellin pysymään ykköshotellina. Mutta markkinatalous, nämä on pakko tehdä. Te asutte siellä 8. kerroksessa ja teillä on siellä 2 huoneistoa, eikö näin? On. Käykö teillä huonepalvelu? Ei käy. Ei käy, sitä mä mietin. Mun vaimo on niin vanha-aikainen, että kyllä me käy siivousapua, mutta kyllä se hän ei kovin mielellään käytä. Käyttekö te aamiaisella siellä hotellissa? Hyvin harvoin. Mutta käyn kyllä joskus silloin. Tänne sitten kun tulee joku neuvottelu, niin se on kätevä tapa mennä. Tämä oli kevennys tähän, mutta mä sanoin, että aina kirpasee joka kerta, kun mä menen teidän hotelliohja ja katselen, että siellä se Heikki varmaan... En minäkään olisi sitä. Mun täytyy sanoa silloin, kun se Puutarhakatu 17, mistä mä silloin olen syntynyt, niin oli aika läheltä tätä Marinan kiinteistöä. Ja mä sitten nuorempana kaverina siinä suurin piirtein siinä, missä Marina on nyt, niin istuskelin joen rannassa ja katteli Aurajokea. Ja en mä olisi voinut ikinä päivänä kuvitella, että mä asuisin joskus siinä kohtaa. Niinpä. Mikä se Hesen liikevaihto on tänä maailman aikana? Onko sulla mitään käsitystä? Jos me otetaan kaikki meidän nämä muutkin touhut, niin sanotaan, että se on jossain siellä, meidän kaikki yhtiöt, niin se on jotain siellä 400 miljoonaa paikkeilla. Niin ajattele tätä. Tähän on niinku tultu. Joo. Tämähän on siis, se on iso summa. Siinä on paljon tekijöitä ja tällä hetkellä pikaruokabisnes on niin valtavasti kilpailtu, että sitä ei voi sanoa enää silloin aikana, kun myytiin nakkeja, missä oli halvat raaka-aineet. Nyt kun pannaan kunnon lihaa ja huippuraaka-aineet, niin tämä bisnes on kyllä, tämä on tosi tiukkaa. Ja sanotaan niin, että nyt tämmöisessä
näinkin iso firma, mitä meillä on, niin meidän pitää toimia lakien ja asetusten mukaan. Ja sitten tällä alalla on valitettavan paljon kuitenkin semmoisia, ketkä pystyy välttämään näitä kaikkia kustannuksia. Ja siinä kohtaa markkinataloudessa pitäisi olla kaikilla samat ehdot, koska sillä on aika paljon merkitys siihen tuotteen hintaan. Niin, sä puhut harmaasta taloudesta. Se on valitettavaa, sitä on liikaa tällä alueella. Ihan Suomessakin. Ihan Suomessa, joo. Joo, tämä on myös semmoinen aihe varmaan, mistä saisi 1 tunnin. Mutta mä mietin, että tavallisille ihmisille olisi riittänyt se omakotitalo ja ehkä auto omaisuudeksi. Mulla ei ole koskaan ollut se tärkeää, että mitä mä omistan, vaan miten asiat hoituu ja pyörii. Mä henkilökohtaisesti tarvitse kovinkaan paljon rahaa. Niin mihin sä käytät rahaa? No, ostatteko te kaikkia luksusjuttuja? Ei. Ostat sä vaimolle timanttisormuksia? En osta. No ostan nyt, lupa ostan tässä ohjelmassa ostaa nyt 1 sormus. En osta, mutta se mä ostan nyt, mä käyn joka viikonloppu, mä käyn aina lauantaisin kaupassa. Niin mä yleensä olen nyt oppinut ostamaan, kun sieltä on kivasti saan kätevästi kukkasi, niin mä tuon aina pari nippua vaimolle kukkia. Nihilisti. Mutta mitä sä ajattelet kaikkien näiden sun työvuosien jälkeen, niin onko tämä nyt ollut kuitenkin sen arvosta? Sä sanoit, että raha nyt ei ole mitään merkannut sillä lailla. Mä ymmärrän kyllä, miten se on sitä lähtenyt. Että se työhän on varmaan vienyt sua eteenpäin ja tämmöinen elämäntyyli. Ja se raha on tullut siihen sitten väkisin. Raha on tullut sitten, se on tullut niinku kylkiäisenä. Ja kyllä tällä hetkellä, tässä on, mulla meni monta vuotta. Että hei, mä ajattelin, että minäkin mokoman tomppeli en ole saanut mitään aikaiseksi. Mutta nyt mä olen vasta ruvennut, kun ihmiset on sanonut, että hei, teillä on menestystarina, niin mä rupean itsekin vähitellen uskomaan, että se on niin. Ja onhan se tosissaan niin, että onhan tässä, mä uskon niin, että tässä on meidän lapsille niin kuin aikamoinen paine nyt, kun ne pyrkii säilyttämään tämän tilanteen, mikä ei ole suinkaan helppo juttu. Ja mä uskon, että nyt on vielä nämä meidän Kari ja Marko, niin tämä on vielä suht helppo heille, kun he on niin kuin ikään kuin kasvaneet makkarakuorman päällä ja on eläneet tässä meidän kanssa tätä juttua. Mutta mä uskon, että sitten seuraava polvi on jo tiukassa, mutta meillä on onneksi, hekin on hyvin pitkällä mukana tässä jutussa. Meillä on lähes kaikki lapsenlapset on tässä nyt sitten on niin kuin siinä meiningissä, että todennäköisesti he ja meidän yritykset on heidän työpaikka. Heikki Salmela, onhan tämä menestystarina. Sulla on sellainen tarina mun mielestä, mikä pitäisi jakaa kaikille ja moneen kertaan. Tämä antaa niinku uskoa ja mä ainakin itse ihan innoissani ja mä luulen, että moni kuulijakin niitä aina ajatellaan tai vaan nähdään se joku pinta, että no siellä se vaan asuu ja niin kuin näin se menee, mutta kyllähän sä oot tehnyt sen asian eteen ja tämän menestyksen eteen niin jotakin. Joo, ja tänä päivänä mä sain edelleenkin, mulla ei ole mitään työaikaa. Mä teen tätä 7 päivää viikossa, 24 tuntia vuorokaudessa. Totta kai mä nukun välillä, mutta kyllä mä yöllä heräsin joskus 3 aikaa. Ja kyllä mulla oli tietyt asiat mielessä. En mä saanut nukuttua heti siitä. Mä otin tietokoneen auki ja naks. Tämä on elämäntapa mulle. Sä et ole mikään yöliitäjä tuolla Turun yössä. Ei. Mutta saako vaimo nukkua sentään aamulla vähän pidempään? Vaimokin nukkuu, kyllä. Välillä nukkuu ja välillä ei nukkuu. Mutta siis meillä on kyllä fantastinen elämä sillä tavalla, että me ollaan vaimokas onnellisia. Meillä ei ole nyt, en mä muista, koska me oltaisiin viimeksi riidelty. Te ette koskaan näe toisianne, kun te olette aina menossa? Kyllä me nykyään nähdään. Kun vaimo on siis sinnikäs vielä, että meillä on siinä alhaalla Marinan alakerrassa on tämmöinen juhlatila, mikä aikanaan Radisson ei halunnut vuokrata sitä meiltä. Niin mun vaimo vuokraa sitä tämmöisiin pitoihin ja tämmöisiin. Ja hän on niin haluaa olla, siis niin kuin silloin jo aikanaan Kipsassa, niin hän on siis palvelija ja hän haluaa elää sen asiakkaan häissä mukana ja auttaa. Ja vaikka ei me myydä mitään ruokaa eikä tämmöistä, me vaan vuokrataan tilaa. Mutta hän on niin kuin apuna siellä ja touhuu. Hänellä on niin kuin, mä toivon, että mä jostain vaiheessa pystyn hänet irrottaa sitten sanomaan, että lopetan nyt jo. No, pitäisikö teidänkin lähteä joskus vähän lomalle yhdessä, mutta... Me oltiin nyt, kun mä täytin 70, niin oltiin 6 viikkoa Amerikassa ja oli se ihan kiva aikaa. Niin tietenkin kiersitte kaikki hampurilaispaikat ja kävitte hakemaan uusia ideoita. Me käytiin yhden kerran yhdessä
pikaruokapaikassa, mutta sanoin, että se oli valtava pettymys. Niin oma he se parempi. Mä olen aina kuvitellut, että Amerikassa on kaikki niin hyvin, mutta tämä ei kyllä valitettavasti ollut, ja on tunnettu ketju. No niin, ja tästä ei enempää paljasta, mutta Heikki Salmela, meillä loppuu aika. Mulla on vielä oikeastaan kysymykset sut kysymättä, mitkä mä olin jo etukäteen suunnitellut, mutta sitten mä luulen, että otetaan jatko-osa tähän sitten vielä. Sopii. Kiitoksia tästä ihanasta haastattelusta. Kiitoksia.